Huomenta. Mä yritin jo aloittaa tämän videon kerran, mutta akku päätti loppua just sillä, niin mun piti hieman lataa sitä. Ja nyt mä voin aloittaa tämän videon. Maanantai aamu. Mä heräsin 5:00. Koska mä menin 9:00 nukkumaan eilen. Mä en ymmärrä itteeni, että mä nykyään menen 9:00 nukkumaan. Viikonloppu oli tosi jees, tosi rauhallinen, mutta myöskin tuli tehtyä vaikeita päätöksiä ja juttuja, mutta mä en nyt siihen mene sen enempää, koska en halua. Mutta sanotaanko, että tuli vähän itkettyä. Mutta mä luulen, että tää on kuitenkin niinku parempi näin pitkällä kannalta, vaikka tää tuntuu paskalta tällä hetkellä. Mutta joo, ei siitä sitten sen enempää. Tää aikuisena olo on välillä ihan perseestä, mutta niin. Joo, mennään hauskempiin asioihin, kuten tähän, että on maanantai-aamu. Ja mä oon nukkunut tosi hyvin, koska mä menin niin aikaisin nukkumaan. Mä oikeesti joka kerta, kun mä menen noin aikaisin nukkumaan, että jos mä menen ennen 10 tai 10 maissa, niin mä luulen, että mä tuun herään niinku keskelyötä. Ja sit mä oon ihan sillä, että mä saan unta. Mutta selkeästi mä pystyn nukkumaan sen 5:een asti. Ja herätä sitten. Mikä on tosi hyvä, totta kai, koska niin. On se hyvä, kun saa nukuttua. Joo, mutta mulla on tosi hyvä fiilis siitä, että mä sain nukuttua noin hyvin. Ja siitä, että mä heräsin 5:ltä, koska mähän oon silloin... No mä vlogasin siitä kyllä silloin, kun mä tein sitä 5 AM clubia. Ja mä heräsin 5:ltä joka aamu. Ja mä tykkäsin siitä ihan sikana. Siis se oli jotenkin niinku ihan parasta. Niin mä vähän toivon, että mä ehkä pääsen siihen takaisin, mutta katsotaan. Mä en tiedä, että onko se, että mä menen 9:00 nukkumaan oikeesti silleen realistinen juttu. Että mä pystyn sitä oikeesti tekemään koko ajan. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Mä oon juonut teeni tänä aamulla. Se on oikein tässä. Tää on melkein tyhjä, mikä on tosi sääli. Mutta ei voi mitään. Pitää tilaa lisää jossain vaiheessa. Mulla on kyllä teetä niin paljon, että mä en tiedä, että kannattaako mun... tilaa just tota, mutta mä tykkään tosta eniten, niin tota, katsotaan. Joo, nyt mä ajattelin, että mä teen ton mun aamupalan tossa, ja sit mä varmaan vähitellen alan lähteä taas Fredalle, vielä kun saa lähteä Fredalle. Mä luulen, että sit jos tulee näitä ulkona liikkumisrajoituksia ja näitä, niin sitten ehkä menekään enää, mutta se on tulevaisuudessa. Tai siis katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta joo. Jee. Joo. Mennään tässä päivässä eteenpäin ja tehdään sitä ampalaa nyt, koska mulla on nälkä. Ja mä haluan lähteä sinne Fredalle ihan kohta. Jee! Nonni, ja kotona taas. Mä en kuvannut mitään Fredalla, vaikka mä olin semmon tuntia, mutta ei vaan tullut kuvattua. Mulla on vieläkin jotenkin vaikeeta, että mä kuvaan niinku, kun ihmisiä on ympärilleni. Niin tota, mun pitää todellakin sitä harjoitella ehkä vähän. Vähän sen, ja sit mä käyn kaupassa tossa, kun olin matkalla kotiin, ja sit vähän leipää ja kurkkua ja tomaattia ja semmoista. Ja sit kun mä olin matkalla kotiin, niin äiti tuli vastaan, tai siis juoksi mua kiinni, koska mä en kuullut mitään, vaikka hän huusi mua.
kun mulla on siis aina musiikit korvilla, niin mä en sitä kuullut. Ja tuli sitten tänne teelle, mikä oli tosi kiva. Juteltiin tossa tunti tai jotain. Joo, ja nyt mä ajattelin tehdä jotain syötävää ja sitten katsoa varmaan YouTubea tai jotain, en mä tiedä. Mun pitää käydä suihkussakin. Totta, sen mä voisin kanssa tehdä tässä. Mut joo, että semmoista ihan perus maanantaita. Semmonen hyvä maanantai on kyllä ollut. Silleen, sain töitä huomiselle, niin sekin on tosi kiva. Joo, sit mun toista ainakin töitä, niin hyvin on tää viikko taas. Silleen pulkassa, tai siis pulkassa, ei se olisi pulkassa, kun ei olisi alkanut. Mut joo, ihan hyvä olla tällä hetkellä, ainakin. Jee, pääsin käymään suihkussa. Nyt tää puhuminen on tosi vaikeeta tämän maskin takia. Mutta mä ajattelin silti jutella teille tälleen maskinaamassa. Joo, tää on Minttu Savi naamio. Ja tää on yksi ihan suosikki lemppari. Tuote myöskin. Tää on ihana ja tää tuntuu ihanalta iholla. Ja tää kuivuu, kuten ehkä huomaat mun naamasta tällä hetkellä, mun alkaa olla vaikea puhua. Joo, mä oon ollut tosi laiska tälleen ihonhoidon suhteen. Mä oon silleen kyllä pessyt naaman silleen iltasin, ei ku aamusin. Ja iltasin mä yleensä vaan unohdan koko jutun, koska väsynyt ja niin loppu, niin mä vaan jotenkin aina jätän sen tekemättä. Älkää tehkö näin, please. Tehkää fiksusti. Älkää tehkö niin kuin minä. Nyt mä yritän taas jotenkin aktivoitua siinä, koska mä tiedän, että se on tosi hyvä ja se tekee hyvää. Ja just tälleen maskien kikkaa, niin sekin on tosi kivaa. Ja koska tää oli maanantai ja hashtag MintMaskMonday, niin oli pakko. Käykää seuraamassa Instassa, jos haluatte. Linkki löytyy tuolta alhaalta. Joo, mutta mä ajattelin vaan kertoa, että laitoin savinaamion päälle, mikä on tosi kiva. Ja mä kävin suihkussa, mikä on aina tosi hyvä. Mä oon siis se, joka vihaa suihkuskäymistä. Mä en tiedä, onko mä ainut tässä, mutta mä en oikeesti tykkää sit yhtään. Mä en tiedä. Mä oon nyt tehnyt sit hitusen parempaa. Koska mä oon siis alkanut laittaa siis puhelimen soimaan, siis musiikkia soimaan tonne suihkuun. Niin se on ollut jotenkin kivempi, koska sit mulla on niinku jotain kuunneltavaa ja sit se on jotenkin vähän kivempaa. En mä tiedä, ehkä mä oon kummallinen, kun mä mietin tämmösiä asioita. En mä tiedä, mutta nyt mua alkaa kiristää. Ihan sikana, joten mä menen varmaan pesemään tämän kohta pois. Mut joo, tämmönen pieni jutteluhetki nyt tähän hetkeen. Jep, huomenta! Tänään on tiistai. Ja mä ajattelin, että koska mä nyt sain teetä, mun loppu eilen, kun mä olin toimistolla, mut mä sain siis kaverilta lainaan teepurkin ennen kuin mä sit itse voin tilata. Joten, ja mä voin myöskin kauraamana kuitua. Mä oon ehkä puhunut tästä jossain videossa joskus. Tai näyttänyt joskus, että mä teen aina semmoista teejuomaa aamuisin yleensä, just kun on näitä tuotteita, niin mä ajattelin, että mä näytän sen teille tälleen aamutuimaan. Kello on pokuus about. Mä olen myös töihin tänään. Mulla oli vaikea nukkuu, tai siis en saanut unta tuossa illalla niin hyvin kuin sitten viime yönä. Mutta ei se mitään, heräsin kuitenkin videolta. Koska mä tykkään herran videota. Mä haluan siis oikeesti aloittaa sen 5 AM Clubin taas ja alkaa herran videota joka aamu. Mutta katsotaan, että onnistuuko mä siinä. Mutta mun teejuomaan tulee siis teetä, totta kai. Ensin mä laitan aina pohjalle kylmää vettä, että tää kuuma vesi ei sit oo niin kuumaa. Ensin laitetaan siis teetä hieman oman maun mukaan. On myös mitta, mutta mä en ikinä semmoista käytä, koska mä kaadan aina vaan miten sattuu. Sitten mä otan mitallisen tätä. Laitan sen tonne. Ja sitten mä kaadan kuumaa vettä päälle.
Ja siinä sitten on olikin. Jos mulla on aloe, mango-aloe, niin sit mä senkin laitan tonne. Voisin ottaa muuten tuolta pitkän lusikan, koska se on tärkeä tässä hommassa. Mutta joo, täältä siis se näyttää. Näyttää vähän niin kuin kahvilta. Siis monet aina kun mä laitan kuvaa tästä juomasta Instagramiin, niin ihmiset on aina silleen, mitä toi näyttää ihan kahvilta. Koska tässä on se, niin kuin kaurampu tekee sen, että se näyttää hieman enemmän rusehtavalta kuin tee ehkä yleensä, mutta ihan teetä on. Niin, joo. Mutta ajattelin, että aloitan tälle tämän päivän klipit. Että on jotain muuta kuin mun naamaa koko ajan. Mut joo, tänään töihin ja sitten on Boss Lady Academy ja sit luulen, että me pelaan Minecraftia vallunkaan. Joten semmonen ilta tulossa, mutta kuvataan vähän jotain sitten illemmalla. Yes. Noniin, tämän päivän aamupala on kafelatte piirtelö. Ja tässä on vaan siis vettä, vedenmää ja kafelatte. Joten hyvin simppeli, hyvin nopea. Vedin sen Nutribulletissa. You know. Ei mitään sen jännempää tänään. Päätin, että nyt tehdään vaan tämmönen nopea ehkullinen juttu. Niin hyvä. Vaikka mä en oo kahvivaaja, niin tää menee. Ja nyt mä katson Diane Bushwallin vlogia. Jos ette tiedä, niin tsekatkaa, koska mä just tänään aloitin näin. Ja ihan sikakiva. Ihan mukava. Jos tiedätte Zoein. Zoisakin, niin Zoellan. Mitä nyt haluan sanoa, niin tää on siis Zoein veljen tyttöystävä. Ne asuu yhdessä kyllä, mutta en ole nyt ihan sata varmaa, että onko ne miten. Mutta joo, kuitenkin avovaimo. Joo. Joten check her out! Ja on seuraava päivä, eli keskiviikko. Joo, mä en kuvannut kauhean paljon sitten enää illalla. En tiedä, siis pelasin 3 tuntia Minecraftia Valun kanssa, mikä oli tosi kivaa. Me rakennettiin yhtä hienoa rantataloa ja vähän tälleen, niin se oli hauskaa. Ja siinä meni sitten monta tuntia, miten yleensäkin menee. Joo, ja sitten mä menin nukkumaan ja nyt mä odotan, että mun kaveri tulee tänne. Meillä on, tai siis mä haluan päästä taas bloggauksen fiilikseen ja hänkin pitää blogia, joten päätettiin, että hei, otetaan päivä, kun me keskitytään molemmat siihen, että mekin otetaan blogia. Tadaa! Joten hän on tuossa tänne, niin me kirjoitetaan sitten blogia yhdessä. Varmaan laitan setupin tonne keittiöön, niin oon tuolla läppärillä enkä niin kuin tässä. Että voidaan sitten olla yhdessä samassa paikassa. Ihan tosi kiva kyllä, että hän tulee, kun ei täällä ole siis ollut kauhean montaa mun kaveria vielä mun luona, koska ei ole voinut pitää mitään tupareita ja näin, niin ihan kiva, että jotkut saavat nähdä. Mä en siis itse viitti periaatteessa niin kuin pyytää tänne jengiä, koska korona. Mutta jos joku haluaa tulla, niin se on mulle ihan fine. En mä mitään tupareita pidä, mutta silleen, että joo, mä nukuin ihan ok. Ja nyt mä tein sen teen, minkä te näitte tossa. Mä join sen. Siitä on ihan vähän jäljellä tuolla. Ja sit mulla on aamupala, eli kafelatte piirtely.
Ei silleen, mun ampulapitalot ei ole kauhean jänniä tällä hetkellä, en tiedä miksi. Mutta mennään sillä. Ja sitten ajattelin, että mä siivoon vähän tässä ennen kuin kaveri tulee, niin sitten on kiva. Mutta jee, mä oon innoissani tästä päivästä. Mä haluan oikeasti päästä kirjoittelemaan vähän juttuja ja tota, näin, niin se tuntuu tosi kiva. Paljon kuvannut eilen. Se loppuilta meni periaatteessa sillä, että mä vaan katoin sarjaa. Mä katoin Riverdale ja sit mä katoin jotain uutta Netflixin omaa random marriage or mortgage vai mikä se oli. Semmonen tosi TV, minä tiedän mikä se oli, mutta no semmonen, että ne valitsee, että haluaako ne niinku vähän kuin Lovinen Orlistit, en ehkä tiedä. Muuttoverempa sarja, vähän samaan tyyliin. Vähän silleen, että aivot mä rikkoan periaatteella. Oli ihan ok. Oli ihan ok kyllä. Kello on nyt 5.57 ja mä heräsin tossa puolelta about, tai siis torkutin puoleen. Oli 5 herätys. Olen menossa töihin tänään. Eilen oli tosi kiva. Oli siis tosi kiva, että mulla oli kaveri täällä ja me kirjoittiin blogia yhdessä, että mä sain yhden postauksen jopa tehtyä. Ja mä toivon, että tästä nyt alkaa semmonen blogi-fiilis. Mulla ei pitkään aikaa ollut semmoista fiilistä, että mä haluan kirjoittaa. Ja mä toivon, että tästä nyt tulee semmonen fiilis, koska nyt kun nämä vlogit periaatteessa pyörii hyvin ja mulla on semmonen fiilis, että ne toimii, niin nyt mä voin periaatteessa siirtää niin kuin vähän fiilistä ehkä sinnekin. Ehkä. Katsotaan, miten menee. Mut joo, mulla on tässä mun tee. Nyt mä ajattelin katsoa varmaan vähän YouTubea, kun mä juon tän mun teen. Mä teen mun aamupala jossain vaiheessa ja sitten mä töihin. Mut joo. Ihan hyvä päivä varmaan tietysti. Onneksi tuolla ei ole kauhean kylmä. Hyvin selviydyin taas töistä. Oli ihan mukava päivä kyllä, että silleen. Sitten mä kävin hakemaan paketin. Mä hain tota kudiboksin. Mä ajattelin, että mä voisin huomenna kuvata teille tähän vlogiin. Joten mulla on jotain kivaa tuolle perjantaille. Sitten mä laitoin tiskikoneen päälle. Tadaa! Se on nyt semmosella ohjelmalla kun, tai siis intensiivisellä ohjelmalla ja silleen, että se on ihan tyhjä. Koska se on haissu aika pahalle nyt niinku vähän aikaa. Niin mä ajattelin, että ehkä tää auttaa. Katsotaan jos auttaa. We shall see! Jos teillä on hyviä vinkkejä siitä, että miten tiskikone ei haise kuolemalle, niin let me know. Kai mä kuvaan hyvä. Let me know. Koska mä saatan tarvita. Tai siis jos tää ei toimi, niin sit mä saatan tarvita. Mä oon niin väsynyt jotenkin. Mä en tiedä miksi. Mulla on siis maailman suurin finni tulosta tohon. Which is fun. Ignore. Kaosta. Ja sitten kun mä kävin tota hakee sen paketin sieltä postista, niin mä totta kai kävin K-supermarketissa, koska posti on siellä. Mä ostin vähän ruokaakin, mutta mä ostin myöskin hänet. Ja siis, ai että, hän on baconlehti. Tai siis ainakin niin lukee tässä paperissa. Ja syy, miksi mä hänet ostin, oli se, että hän oli euron. Euron. Mä sain hänet eurolla.
siis eihän mä voinut jättää sitä sinne kauppaan. Siis ei. Ei euron kasveja jätetä kauppaan. Mä en kyllä tiedä, että mihin mä hänet saan, kun no tämä osasto on aika täynnä. Ja tuolla makkarissakin on aika täynnä. Mutta kyllä mä hänet ehkä johonkin saan. Voisin muuten jossain vaiheessa ehkä jossain vlogissa näyttää vähän mun kasveja, mitä mun on tällä hetkellä. Niin mitä niinku, et jos kiinnostaa, niin jättäkää kommentti tonne alas, niin mä laitan mietintämyssyyn, koska näitä on tullut aika monta. Näin niinku viime, no ei edes viime aikoina, mutta sitten sen jälkeen kun muutin tänne. Mm-hmm. Mutta nyt mä ajattelin tehdä vähän iltapalaa ja katsoa Temptation Island. Kyllä, mä oon just semmonen, että mä oon siihen niin koukussa. Joten nyt mä aion katsoa sen. Ja sit mä odotan, että toi diskone on valmis. Ja sit mä nukkumaan, koska mä oon väsynyt. Joo. Mutta niin. Joo. Nyt tempparit. Huomenta ja ihanaa perjantaita teille. Nää on taas näitä hetkiä, kun miettii, että mitä hemmettiä mä oon tekemässä kello. No, kello on nyt 7:37. Ja mä en ois syönyt aamupalaa, mutta mä pesin tiskikoneen. Tämä menin. Siis wow. Menin ihan siis tänne nurkkaan, kun siellä oli jotain pinttynyttä paskaa. Niin mä kävin katsomassa sen. Kuten mä eilisessä klipissä sanoin, niin mä laitoin sen päälle tyhjänä, että se puhdistuu kunnolla. Mm. Niin. Joten mä kävin. Oli siis järkyttävän ällöä. Siellä oli aika ällö. Nyt tulee ällövaroitus. Mä kävin siis ihan tämmösillä. Ja se oli tämmöstä paskaa. Hyvin. Joten jos teillä on tiskikone, niin käykää sen välillä ihan silleen pikkasen läpi. Niinku välillä. Mä en tiedä. Mä tiedän, onko toi vaan mun paskaa. Vai oliks toi kans niinku edellisen asukkaan paskaa? Mutta joo. Et tälleen, tämmöstä mä teen kello 7:30 aamulla. Ihan normi. Mut nyt mä haluan sitä aamupalaa ihan oikeesti. Kauheen nälkä. Yes. Ja aamupala on valmis. Siinä on taas, kuten hyvin monta kertaa, on siis kafelatte ja PDM ja vettä. Joten hyvin simppeli, hyvin nopea, hyvin hyvä. Hyvä. Joo. Ja sitten mulla on toinen kuppi teetä. Koska join jo ensimmäisen kello 5:30. Tai jotain semmoista. Mut tässä ei nyt oo kauraamennakuitua. Ihan plain. Joo, siis kauraamennakuitu jää aina tolleen tohon reunalle. Mutta joo. Et tälleen aamupalan aika. Ja mä katon sen Imin vlogia. Tää on oikeesti siis joulukuulta. Joten vähän on jäljessä niissäkin. Mut ei se mitään. Hauskua on paljon katsottavaa, niin on aina joku pieni vlogi, jonka voi laittaa pyöriin, kun juo. Yes. Ja lounas on valmis. Tää on siis ihan kaupan sarjoisten makaronilaatikko, ei ole sponsoroitu, mutta siis sarjoisen makaronilaatikko, tai siis puolikas siitä, sit vähän juustoa päälle, koska se tekee sit parempia tomaattikurkkuu. Eli kyllä, syön muutakin ruokaa, kuvapietelöitä. Haluan harvoin kuvaan niitä, kun mä syön jotain muuta, mutta syön muutakin. Ja vieläkin Jenimin vlogeja, koska parasta. Joten nyt mä alan syömään taas. Jee! Nonni! Kuten mä sanoin aikaisemmin tänään, niin mä ajattelin, että mä avaan tän kodemoksen tällä videolla.
Vähän on miettinyt sitä, että mä yritän joka viikko olla silleen joku semmonen vähän spesiaali juttu. Että enää olisi ihan tylsiä, tai siis en mä tiedä, onko nää tylsiä. Mutta silleen, että tällä viikolla mä esimerkiksi avaan Goodieboxin, koska se tuli tällä viikolla. Tai mä hain sen nyt. Ensi viikolla saattaa olla, että vaikka viikon teema on kasvit ja näytän kaikki kasvit ja tälle. En mä tiedä. Tää oli semmonen mietintämyssyssä oleva asia, joten katsotaan, mitä me tehdään, mutta tämän kuukauden kudiboksi on vihreä. Siis nää on niin hyviä, kun nää tulee. Nää boksit on ehkä parasti ikinä. Mä käytän näitä niinku joka päivässä tässä kämpässä. Ja siis suuri suositus vaan siihen. Halleluja! Täällä on pinkkiä. Mä matchaan. Ottakaa. Mä matchaan tähän paperiin. Joo! Nyt varmaan kaikki vihaa maatista. Tää paperi on ihan kamalan kuulosta. Siis täällä on apua. Siis apua. Apua. What? Täällä on vaikka mitä ihanaa. Ja missä mun puhelin? No anyways. Olen hyvä sitten myöhemmin. Oh, siis täällä on hienosti avattu paketti. Mutta siis täällä on, luulisin, että eyelineri, kyllä, liquid eyeliner. Tää on merkiltä The Beauty Crop, ikinä kuullutkaan, mutta siis tää näyttää ihan sikahienolta, wow. Siis wow. Siis wow. Ihan makee, siis ihan sikahieno. Wow, mä oon innoissani heti alussa. Jee, cool. Vau, wow. Täällä on Nire Beauty, Nair, en minä tiedä, mitä nää sanotaan, mutta siis näitä on tullut näitä siveltimiä, tai siis, niin, tiedätte, mitä mä tarkoitan. Tää nyt on siis, se olisi näyttää ihan sikahienolta siis, mitkä nää on. Niin, mä en löydä sanoja, mut siis teille tweezers. Tweezerit, eli en. Hienosti, mutta mä laitan sanan tuonne alle, joten hyvä minä, en osaa sanoa. Mutta siis ihan sika hieno, cool, mä tykkään tämmösistä. Onks tää mitä mä luulen, että tää on way, ihana purifying cleansing foaming gel, eli puhdistusvaahto, sanoisin, bioderma. Tosi hienoa, mulla alkaa olla loppu yksi ainakin, niin tää on ihan kiinnostava. Hauskaa. Sitten täällä on Mind Hand Sanitizer. Moshi Moshi Mind. Ui, cool! Käsi desi. Häh! Ihan sikakiva. Tää on ihan sikakiva putelissakin. Vähän hauska. Musta ihanaa, että näitä on tullut nyt ihan sikana eri merkeiltä, koska näitä tarvii nykyään tosi paljon. Tätä on ihan sikahieno. Ja sit meillä on Maristella Maris Lip Balm, eli huulivoide. Cool. Sit mä oon Nextdoorin joku mainos. Cool. Mä oon kyllä Nextdoorin asiakas. Ja sitten, vau. Wow. Siis kattokaa tätä. Tää on ihan sikahieno. Wow. Ihan sikahieno. Täällä on pieni taskut. Siis tää on tosi kaunis. Wow. Tää on joku Ravens Saloner meikkipussukka. Tää on ihan sikahieno. Wow. Mä oon aika yllättynyt iloisesti tästä sisällöstä. Siis tää on ihan sikahieno. Mä tykkään tästä ihan tosi paljon. Tää tulee varmaan kans käyttöön.
Vau! Wow. Mä oon todella iloinen tästä sisällöstä. Vau! Wow. Onnellinen, että mulla vielä on tää goodieboksi. Todellakin. Ja tää tulee käyttöön, tää boksi tulee kans käyttöön jotain. Ihan sika hyvä. En mä tiedä. Mä oon tosi iloinen. Vau! Wow. Mut joo. En mä voi oikein muuta tästä kyllä boksista sanoa. Enää. Mulla on toi pesukone pyörimässä, mä pyöritin tiskikoneen. Tää on siis tosi hyvä päivä. Mä oon saanut tosi paljon tehtyä ja mä tiedän, että mulla on pari asiaa vielä listalla, mitä mun pitää tehdä. Joten mä alan tekemään niitä ja sitten me nähdään myöhemmin. Just kun puhuin näistä kasveista, että ensi viikolla voisin näitä esitellä teillekin, niin kattokaa. Mä en tiedä, tarkentaako tää yhtään. Ja näettekö te? Oottakaa. Tuolla tulee nuppua. Siis kun en osaa tarkentaa. Siellä on nuppu. Siellä on nuppu. Kattokaa. Joo, siis tää on kärsineen näköinen tää lehti. Siis tää ei todellakaan ole kaunein. Minkä mä oon tosta leikannut, kun kesti hieman, että näin sai yhtään niinku, juuria vedessä, niin ei kärsivät hieman, mutta siellä on nuppu. Mä en siis todellakaan usko, että toi selvii toi nuppu tosta, koska hän on niin pieni vielä, mutta mä oon vähän yllättynyt tästä, että hän tekee nuppua. Ihan hieman yllättynyt tästä. Mutta joo, hän tekee nuppua. Vau. Wow. Aika hullu. Mutta joo, piti vaan tulla kertoa tää, just kun puhuin näistä kasveista. Niin oli pakko tulla kertoa, mutta mä ehkä puhun näistä kasveista ensi viikolla enemmän. Enkä tässä videosta, koska tää video on jo ihan saakelin pitkä. Jotain mä tiedän, että siitä tulee pitkä video tässä klippi, joten ei puhuta niistä, mutta oli pakko tulla hehkuttaa, koska mä oon niin innoissani jotenkin. Hauska. Nonni, lauantai aamu. Mä kävin just suihkussa ja mä ajattelin, että nyt on ehkä aika lopettaa tää video. Tää my day, koska on lauantai. Ja mä en kuitenkaan varmaan tällä viikonloppuna kuvaile mitään. Niin nyt on aika lopettaa tää video. Mä oon siis tosi onnellinen siitä, että mä oon saanut nyt 2 viikkoa oikeesti tehtyä melkein joka päivä videoita. Mikä on, tai siis kuvannut jotain joka päivä, mikä tuntuu tosi kivalta. Ja mä toivon, että mä oon saanut jotain niin kuin vähän enemmän ehkä. Näihin kuvaan mun omaa naamaa, että mä vaan puhun teille, vaan mä näytän asioita. Niin sekin tuntuu tosi kivalta. Joten, ai että oli ihana käydä suihkussa, pakko kyllä sanoa. Vaikka mä oikeesti vihaan suihkussa käymistä, niin nyt tuntuu kyllä ihan kivalta. Mutta joo. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin antakaa tykkäys tonne alas, painakaa sitä nappia. Jos ette seuraavia kanavaa, niin laittakaa seurantaan. Ja kommentoikaa jotain kivaa. Ihan mitä haluatte. Jos teillä on ideoita silleen johonkin semmoiseen, kuten puhuin, johonkin semmoiseen viikko-teemaan, että mitä mä voisin niinku viikolla näyttää tai tehdä tai jotain, niin kertokaa ihmeessä. Ja niin, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!